Hei jälleen! Aloitamme nyt osastotunti numero 3. Ja tällä osastotunnilla käsittelemme arvosieppari työyhteisössä. Kuka on arvosieppari ja mitä tällä arvosiepparilla tarkoitetaan? Arvosieppari voi olla kuka tahansa työyhteisössä. Olenkin kehottanut, että työyhteisössä jopa laaditaan vuorolista, että kukin voisi vuorollaan toimia arvosiepparina. Arvosieppari on siis henkilö, joka koppaa kiinni työyhteisössä olevia epäkohtia tai vääräksi havaittuja asioita. Tarkoitan sillä epäkohtia, jotka työyhteisössä on havaittavissa. Tarkoitan ristiriitoja, ongelmia, mutta myös ihan vain vaikka kysymyksiä, joihin ei aina löydy vastauksia ja nimenomaan oikeita vastauksia, mutta joihin liittyy tavallaan tällainen niin kuin eettinen ilmiö tai eettinen perusta tai tausta. Tätä itse asiassa käsittelemme myöhemmin sitten toisissa osastotunneilla juuri tätä arvojen, ristiriitojen, ongelmien tunnistamista. Mitä hyötyä työyhteisölle on, että siellä on toiminnassa tällainen arvosiepparimalli? Työyhteisöllä on parempi mahdollisuus vastata sille annettuun tehtävään. Työyhteisö pystyy saavuttamaan myös itse toiminnalleen asettamia tavoitteita paljon tehokkaammin. Eli silloin ei ole sitä toimintaa aivan kuin häiritsemässä sellaiset epätietoisuuden tai epäkohtien harmit, vaan nimenomaan pysytään silloin keskittymään siihen perustyöhön mahdollisimman hyvin. Yhtä lailla tämä arvosiepparin mukaan ottaminen siihen työyhteisön toimintaan, se vahvistaa työyhteisön arvopohjaa, eli työntekijöiden arvotietoista toimintaa. Tähänkin kysymykseen palataan taas näissä muissa osastunneilla ja sitten myös siinä arvotietoisuus työyhteisössä verkkovalmennuksessa. Pystytään selkiyttämään toimintatapoja ja toimintamalleja, ymmärtämään ja näkemään siellä olevien aivan kuin tällaisten arvojen ja näkemysten ja merkitysten taustat. Yhtä lailla tämä arvosiepparitoiminnan kautta voidaan parantaa työyhteisön yhteistyökykyä, taitoa, ilmapiiriä, kuormittumisen jakamista, toisten huomioon ottamista. Eli voi sanoa, että kaiken kaikkiaan työyhteisön sekä tällainen niin kuin henkinen toimintavahvuus, toimintakyky paranee, sitten myöskin tällainen hyvin vahva ammatillinen toiminta. Lisäksi työyhteisön resilienssi vahvistuu. Ja sillä resilienssillä tarkoitetaan tässä yhteydessä joustavuutta, luovuutta ja yhteistyökykyä. Eli tässäkin arvosiepparitoiminnassa tavoitellaan erityisesti potilaan hyötyä, asiakkaan hyötyä. Ja se näkyy nimenomaan nytkin sitten hyvässä palvelun ja hoidon laadussa. Eli kun työyhteisön toiminta on tällaista tietoista, hyvin ammatillista ja sille on, se on hyvin perusteltua, niin tämä näkyy välittömästi myös sitten tässä asiakaspalvelussa ja potilastyössä. Tämä tarkoittaa toki sitä, että potilas ja asiakas sitoutuu palveluihin ja hoitoon paljon vahvemmin, joka sitten puolestaan tuo paitsi sitä inhimillistä hyvää potilaalle, asiakkaalle, mutta myös tällaista kokonaisvaltaista taloudellista hyötyä ihan yhteiskunnankin tasolla. Tehokkuutta ja taloudellisuutta. Tässä voikin ihan mainita, että etiikan tällainen keskeinen tehtävä onkin, tällaisen eettisen toiminnan, arvotietoisen toiminnan keskeinen tehtävä onkin nimenomaan myös vahvistaa sitä taloudellistakin tehokkuutta siinä työssä. No, mitä muita hyödyllisiä näkökulmia voimme liittää tähän
arvosieparin toimintaan. Tuossa mainittiin jo tämä arvopohdinnan lisääntyminen ja vahvistuminen. Ja arvopohdinnan hyöty nimenomaan työyhteisölle on siis jo tämä aikaisemmin mainittu asiakaspalvelutyön sekä potilastyön laadun paraneminen. Se, että työyhteisöllä on kyky pohtia arvoja ja toimia arvolähtöisesti, niin tämä yksinkertaistaa tällaisia niin kuin ongelmia ja ristiriitoja. On helpompi, joustavampi suoriutua niistä ja tehdä eettisesti kestäviä ratkaisuja. Eli arvopohdintaa yksinkertaistaa moraalisesti hämmentäviä kysymyksiä. Arvopohdinta myös eliminoi tällaisia virheellisiä ratkaisuja, jopa joskus ehkäisee hoitovirheeltä. Se myös mahdollistaa työyhteisön kommunikoinnin läpinäkyvyyden, yhtä lailla myös kommunikointi suhteessa asiakkaaseen potilaaseen. Ja tietenkin yhteistyö kaikkien asianomaisten kesken helpottuu. No niin, tämä arvosiepparin työ etenee nyt sitten sillä tavalla, että ensinnä hän tunnistaa ja tunnustaa ilmiön, jonka on havainnut ja joka juuri on tämä tekijä, joka ehkä häiritsee siellä perustyöskentelyä. Toiseksi hän muotoilee tästä ilmiöstä nyt selkeän kysymyksen. Ja kolmanneksi hän peilaa tätä kysymystä ja ilmiötä nyt lainsäädäntöön, ammattietiikkaan tai sitten eettisiin suosituksiin. Ja neljänneksi tulee sitten eri ratkaisuvaihtoehtojen esittäminen ja viidenneksi toimintakulttuurin muuttaminen ja tämän aivan kuin tällaisen uuden käytännön ja tavan konkreettisesti käyttöön ottaminen. Otetaanpa nyt tämä ilmiön tunnistaminen. Ja tähän tietenkin vaikuttaa hyvin paljon sen työntekijän tai sen arvosiepparin oma arvomaailma. Ja tässä voi harjaantua sillä tavalla niin kuin huomaamaan erilaisia eettisiä ilmiöitä, mitä siinä työn sisällä on. Näitäkin sitten taas käsitellään noissa muissa osastotuntien aiheissa, myös etiikkakoulussa. Voidaan sanoa, että se ilmiö on osoitettavissa eettiseksi ilmiöksi nimenomaan sillä, että siihen sitoutuu aivan niin kuin tällaisia erilaisia arvoon ja arvoihin liittyvää tietoa. No, mistä me tiedetään, että millaisiin ilmiöihin liittyy arvoihin tällaista niin kuin arvoja sisältävää tietoa? Ensinnäkin merkitykset. Millaisia merkityksiä ihmiset antaa eri asioille? Terveys merkityksenä saattaa tarkoittaa toiselle potilaalle erilaista kuin toiselle potilaalle. Ja yhtä lailla esimerkiksi vaikka rehellisyys tarkoittaa yhdelle ihmiselle toista kuin taas toiselle toista. Tiedonsaantioikeus saattaa tarkoittaa yhdelle ammattilaiselle toista ja kun toinen ammattilainen tulkitsee sitä toisella tavalla. Eli ne merkitykset, mitä annamme näille erilaisille ilmiöille, niin sisältää juuri tätä eettistä tietoa, arvoihin liittyvää tietoa. Tyypillisesti tämmöinen havaittava ilmiö voi olla myös sellainen, että on erilaisia arvoja ja näiden arvojen välillä ristiriitoja. Sitten voi olla tyypillisesti myös sekin tilanne siellä työyksikössä, että on erilaisia vaihtoehtoja ja vielä jopa sillä tavalla, että nämä vaihtoehdot kaikki ovat huonoja. Tämä on hyvinkin tuttu tilanne nykyään, kun pohditaan vaikka resurssien riittämättömyydestä ja ammattilaisille usein tulee tunne, että ei kykene eikä pysty tekemään tai suoriutumaan työstä niin hyvin kuin haluaisi. Tätä tunnistamista seuraa sitten toinen vaihe, joka on tämän ilmiön muotoileminen selkeäksi kysymykseksi. Tässä voi arvosiepparin mukana olla myös työyhteisön muitakin työntekijöitä. Voidaan vaikka yhdessä pohtia sitä, että mikä tässä ilmiössä nyt on se asia, joka
selkeästi on osoitettavissa eettiseksi kysymykseksi ja miten me muotoillaan tästä se kysymys. Ja sen vuoksi on tärkeää muotoilla selkeä kysymys, koska se helpottaa sitten useimmiten myös niiden ratkaisujen löytämistä. Päästään aivan kuin sen selkeän ongelman ilmaisun avulla sitten oikeille jäljille. Tässä voi auttaa muutama apukysymys. Esimerkiksi se, että onko oikein, että, ja sitä voi sitten jatkaa siellä. Toinen on, että miksi me toimimme näin esimerkiksi, tai sitten vielä lisäksi se, että kenen etu on kyseessä kun. Ja nämä apukysymykset voi olla ihan hyviä ottaa käyttöön siellä, niin silloin se aivan kuin tällä kysymyksen avullakin voidaan selkeästi osoittaa, mikä on sitten se ongelma, johon halutaan sitten ratkaisu löytää. Kolmas vaihe on sitten ilmiön peilaaminen. Ja tällä tarkoitetaan nyt sitä, että jotta löydetään nyt juuri sitä potilasta eniten hyödyntävä ratkaisu, niin silloin on syytä peilata sitä kysymystä vallalla olevaan lainsäädäntöön, ammattieettisiin suosituksiin, ohjeisiin sekä kansainvälisiin ja kansallisiin eettisiin suosituksiin. Ja tämä peilaamisvaihe useimmiten myös niin paljastaa sen, että jo hyvin nopeastikin sen, että mikä on väärä ratkaisu, mikä tuottaa vahinkoa, mikä on epäeettinen ja sitten myös mikä on vastaavasti hyvä ja oikea ja potilaan etua ajava ratkaisu. Tämähän edellyttää tietenkin sitä, että jokaisella on lähtökohtaisesti tiedossa sitten nämä eri vaikka säädökset, jotka juuri siihen tiettyyn asiaan liittyy, tai sitten yleensä eettiset suositukset, jotka ammattilaisten toimintaa ohjaavat. Ja sitten tullaan tähän neljänteen vaiheeseen, joka on ratkaisuvaihtoehtojen esittäminen. Ja tässä ollaan jo, kun tähän vaiheeseen päästään, niin on jo melko hyvin saatu muodostettua käsitys siitä ongelmasta ja sitten myös siitä, että mikä on oikea ja hyvään johtava ratkaisu ja mikä tuottaa vahinkoa ja mikä on väärä ratkaisu. Ja sitten näiden raamien puitteissa muodostetaan nyt sitten niitä erilaisia vaihtoehtoja. Tässä olisi hyvä myös tuntea jossakin määrin esimerkiksi etiikan teorioita, koska nämä teoriat auttaa myös niin kuin tunnistamaan, että milloin mennään täysin metsään päätöksenteossa ja milloin ollaan oikealla jäljellä. Viidennessä vaiheessa tulee sitten tämä päätöksen tai yhteisen kompromissin käyttöön ottaminen ja toteuttaminen. Ja silloin se saattaa merkitä myös esimerkiksi koko toimintakulttuurin muutosta. Mutta se muutos on monesti helpompi ymmärtää ja siihen muutokseenkin sitoutua, kun ymmärretään sitten siellä taustalla olevat juuri nämä arvonäkökulmat. Kiitoksia osallistumisesta ja tervetuloa uudestaan.